Mikä on SSD-levy? No, SSD-levy on NAND-piireistä tehty kovalevyä korvaava laite. Ja sen idea on, että se nopeuttaa tietokoneen suorituskykyä tiedonsiirrossa. Ja se periaatteessa korvaa kovalevyn, koska siinä ei ole niitä liikkuvia osia olleskaan. Miten tämä SSD on muuttanut ylipäätään tietokoneita? No, SSD-levyt on mullistaneet tiedonsiirron nopeuden. Eli jos katsotaan, miten kauan kovalevyt on ollut markkinoilla, niin ollaan SSD-levyllä ollaan moninkertaistettu se tiedonsiirto. Että käyttöjärjestelmä latautuu nopeammin ja tiedon kopiointi ja lukeminen on paljon nopeampaa SSD-levyissä. Onko nyt jo kiire vaihtaa kaikki levyt SSD:hen vai ehtiikö vielä? No tietenkin kovalevyissä on se potentiaali siinä kapasiteetissa, mutta meillä on noussut kapasiteetit niin paljon, että ollaan jo 960 teratavussa, mutta niihin nopeuksiin, mitä SSD-levyt antaa, niin niihin ei päästä kovalevyllä pitkään. Miten SSD:t kannattaa valita noin niin kuin normaaliin käyttöön tai pelaamiseen? No pelaamiseen se sopii parhaiten nopea levy. Suuri kapasiteettinen levy, esimerkiksi jos sulla on paljon pelejä, niin kannattaa olla iso kapasiteetti. Jos normaali käytös esimerkiksi kannettavissa tai perustietokoneessa, niin niihin sopii ihan hyvin semmoinen tavoinen SSD-levy, missä on esimerkiksi 240 gigatavua tai 500-400 gigatavua koko ajan. Sehän riippuu käyttötavasta, että kyllä meiltä löytyy levyjä eri tarkoituksiin. Entäs sitten tämä RAM-muisti? RAM-muisti on vähän erilaista kuin SSD, eli se on tehty noista DRAM-piireistä. Ja RAM-muistin tarkoitus on, että prosessori voi ladata tiedot RAM-muistista käyttöön, ja siinä on käyttöjärjestelmä latautuu muistiin ja ohjelmistot latautuu muistiin. Ja mehän ollaan tehty DRAM-muistia jo yli 20 vuotta, ja se on loppujen lopuksi se tärkein komponentti tietokoneessa. Mitä kaikkia erilaisia RAM-muisteja on tarjolla? No, Kingstonilla on tällä hetkellä aika monen skaala, että meiltä löytyy DDR3-muistia, DDR4-muistia, meillä löytyy muistia kannettaviin, pöytäkoneisiin, servereihin, meillä löytyy sitä HyperX-ylikellotusmuistia, mikä auttaa suorituskyvyn nostamiseen pelikäytössä. Eri kapasiteetteja löytyy, tämmöisiä niin kuin matalia virrankulutusmoduleita löytyy, ja meiltä löytyy lähes kaikkea, mitä tällä hetkellä tarvitsee tietokoneeseen muistina. Entäs sitten PCI ja SSD? Mikä ero siinä on normaaliin SSD? No PCI SSD:ssä on se hyvä puoli, että se käyttää tietenkin nimensä mukaisesti PCI-väylää, mikä on paljon nopeampi kuin SATA väylää. Että me päästään PCIe-levyllä päästään sen 500 megatavun tai 500-600 megatavun rajan yli. Eli tällä hetkellä meidän ensimmäinen PCIe-levy saavuttaa 1,4 gigatavun sekunnissa luku ja jopa 1 gigatavun sekunnissa kirjoitus. Että PCI on siinä mielessä niin kuin se seuraava askel NAND- tai SSD-pohjaisten laitteiden käytön pöytäkoneessa.